täysikasvuinen Arabian jättihylje. Se viihtyy lämpimissä pintavesissä usein ihmisasutuksen lähettyvillä. Einon liike on maltillista, sillä subtrooppinen lämpö saa sen elintoiminnot hidastumaan ja ruumiinlämmön laskemaan lähelle 30 astetta. Arabian jättihylje on uhanalainen laji, vaikka asuinseudullaan sillä ei olekaan luonnollisia saalistajia. Eino on hyvin utelias ja se päästää kuvausryhmän aivan lähietäisyydellä. Se on leikkisellä tuulella ja puhaltaa ilmakuplia sukeltaessaan. Lajilla on harvinainen ominaisuus, sillä se pystyy pigmenttinsä avulla muuttamaan väriään ympäristöön soveltuvaksi.